Mutta meillähän ei, niin kuin, laki ei tunne itse asiassa tämmöistä tilannetta. Meillähän ei voida lain mukaan itse asiassa, niin kuin, vapauttaa ketään uskonnosta. Että tässä tapauksessa itse asiassa, jos mentäisiin niin kuin Suomen lain mukaan, niin silloinhan näiden oppilaiden olisi pitänyt saada nelonen siitä oppiaineesta ja jäädä luokalle tai jotakin. Että periaatteessa ei voida menetellä näin. Mutta tällä esimerkillä, jonka itse olen kuullut siis vieraillessani eräällä itä-helsinkiläisenä koululla, niin haluan vaan kertoa sitä, että tämä alkaa olla ei vaan niinku periaatteellinen ongelma, vaan myös niinku käytännön ongelma. Että miten me pystytään järjestämään niinku pätevä, pedagoginen, niinku tasavertainen opetus, josta me tiedetään, että mitä se sisällöllisesti on. Miten me pystytään se koulussa järjestämään tavalla, jossa niinku eri puolilla Suomea asuvat lapset on sitten yhdenvertaisessa asemassa. Että se ei ole niin kuin ainoastaan periaatteellinen kysymys, vaan se on myös niin kuin käytännön kysymys. Ja sitten se on varmaan jossain mielessä myös niin kuin kustannuskysymys, että mitä voidaan järjestää. Mutta tähän niin kuin, tämä on sillä tavalla mun mielestä kompleksinen kysymys, että kun mä oon joidenkin rehtoreiden kanssa sitten just nimenomaan Itä-Helsingissä niin jutellut tästä ongelmasta niin kuin käytännön näkökulmasta, niin jotkut rehtorit on, kun mä oon sitten niinku kysynyt, että mitä mieltä te olette tämmöisestä yhteisestä katsomusaineesta, että jos nyt sitten ratkaistaan sitä kysymys sillä, että korvattaisiin uskonnonopetus kaikille oppilaiden yhteisellä katsomusaineella, niin jotkut rehtorit on kyllä tuonut esille sitä, että se oma uskonto saattaa joissain kulttuureissa olla oppilaille tai siis perheille ihan hirvittävän tärkeä, että se on periaatteessa tärkeämpi asia kuin kulttuuri. Yleensä tai kieli on se niinku uskonto, johon on niinku ikään kuin synnytty. Et sit jos heille sanotaan, että te ette ole koulussa, niinku, että me ei voida järjestää tätä teille tai ei haluta järjestää, niin se ikään kuin tuntuu sillä tavalla niinku loukkaukselta niinku omaa identiteettiä kohtaan. Että siitä voi seurata sellainen ajatus, että ei sitten haluta osallistua laisinkaan niinku meidän niinku perusopetukseen. Että mä en siis tarkoita tällä niinku pohdinnalla sitä, että mun mielestä pitäisi niinku ymmärtää tai hyväksyä se, että meidän pitää järjestää kaikkia mahdollisia uskontoja kouluissa. Mä vaan haluan vaan tuoda esille sen, että tämä on niinku monimutkainen juttu, jos täytyy yrittää käydä sitten dialogia sen toisen osapuolen kanssa ja sitten keskustella siitä, että se toisen, niinku, toisen taustan kunnioitus tulee ikään kuin esille. Päästään siis keskustelemaan sit siitä, että miten tämä niinku yhdessä ratkaistaan tämä asia. Mutta mun veikkaus on kyllä se, että jos ei tässä tuntijako-uudistuksessa niinku päästä edes keskustelemaan tästä ongelmasta, joka meillä on, niin joka tapauksessa niin mä veikkaan, että meidän elinaikanamme niin Suomessa on pakko ikään kuin löytää sellainen ratkaisu, jossa tullaan tätä niinku monikulttuurista maailmaa jollain tavalla niinku vastaan. Että ja tavalla, jossa aidosti sit päästäisiin siihen, että ihmiset on tasavertaisessa asemassa niin kun suhteessa tähän niin kun uskonnon vapauteen. Et nyt meillä on tällä hetkellä se ongelma laissa tosiaan, että ne lapset, jotka kuuluu kirkkoon, niin eivät saa opiskella ET:tä, vaikka haluaisivat, kun se toisinpäin on mahdollista. Mutta että just se, että meillä on yhä enemmän niin kuin erilaisia uskontoja tunnustavia lapsia koulussa, eikä me pystytä järjestämään sitä niin kuin tasalaatuista uskonnonopetusta kaikille. Vaikka niin kuin meidän niin kuin laki uskonnonopetuksesta niin sanoo, niin siinäkin suhteessa me ollaan koko ajan yhä niin kuin eriarvoisemmassa. Ja lapset on yhä eriarvoisemmassa tilanteessa. Että tämä on ikään kuin ongelma, joka on pakko jollain tavalla jollain aikavälillä ratkaista. Mutta mä oon varmaan vienyt nyt niin paljon aikaa, että varmasti voidaan keskustella. Jouni Luukkainen nimen ja olen kannellut Helsingistä ja Espoosta niiden koulutoimista kahtikin kertaa ja tiedän silloin, että perusopetuslaissa ja lukiolaissa katsomusopetuspykälässä oleva maininta pyynnöstä, pyyntö saada esimerkiksi islamin opetusta, ei tarkoita velvollisuutta osallistua tähän opetukseen, vaikka se järjestettäisiinkin kolmesta muusta oppilasta esitettyjen pyyntien tähden. Tämä on ajatuskunnan oikeusasiamiehen kanta. Opetushallituksen ohjeidenkin kanta. Eli heille, näille oppilaille, jos ne olisivat jääneet pois tästä islamin opetuksesta, heille olisi pitänyt järjestää koulun muuta opetusta tai korvaavaa toimintaa, jos olisi ollut täysin laillista. Aha. Ja järkevä ratkaisu. Okay. Eli eihän mikään valtiovalta voi katsoa, että islamin opetus olisi pakollista.
sen perusta, että ihminen kuuluu johonkin yhdyskuntaan tai ei ehkä edes kuulukaan. Mm. Niin ei varmaankaan. Tiedän, että opetushallitus pyysi sitten opetusministeriötä ryhtymään toimenpiteisiin sellaisen lain saamiseksi, mikä ratkaisi tämän kysymyksen, eli tekisi sen opetuksen pakolliseksi, jos sitä järjestettäisiin. Mutta sitten taas pitäisi ottaa kantaa, että kuka katsoo, mikä yhdyskunta on sellainen, että se on islamilainen yhdyskunta ja siihen kuuluvien oppilaiden osallistuttava tähän opetukseen. Tässä tilanteessa itse asiassa, no tämä nyt oli tämmöinen esimerkki, enkä mä tiedä miten siinä sitten kävi, mutta että tässä tilanteessa ilmeisesti ei oltu päästy edes niinku keskustelemaan siitä, että olisiko koulu voinut järjestää jotain korvaavaa opetusta ja mitä se sitten olisi ollut. Että siinä käytiin nimenomaan niinku kiistaa sen opettajan pätevyydestä, että kun vanhemmat vaati sitä, että heidän lapsilla on oikeus saada tätä uskonnon opetusta koulussa, mutta he ei pitänyt tätä opettajaa niinku pätevänä, vaikka niinku tällä opettajalla sinänsä oli niinku meidän lainsäädännön näkökulmasta oli ihan niin kuin pedagoginen pätevyys siihen tehtäväänsä. Eero Salmikivi, Helsingin yliopiston filosofia- ja ET-didaktiikan yliopistolehtori ja itse asiassa ainoa siis ET-yliopistoihminen Suomessa. Kommentoisin lyhyesti tähän, että jo periaatteessa voidaan joko uskonnollisen yhdyskunnan oma uskonnonopetus laittaa korvaamaan ja todistukseen ja niin edelleen, mutta tämän taustaongelma on siis se, että Suomessa opetushallitus laatii opetussuunnitelman perusteet ja opetuksen järjestäjä niiden pohjalta sitten tekee tämän homman, mutta käytännössä uskonnonopetuksessa ja ehkä jossain määrin myös ET-opetuksessa nämä uskonnolliset yhdyskunnat vaikuttaa siellä taustalla huomattavan paljon ja opetushallitus on yhteydessä sitten niihin yhdyskuntiin ja sitten, jos ei kelpaa kodille, niin meillä on tämmöisiä ongelmia. Mä en tiennyt, että Helsingissäkin on tämmöinen tapaus, mutta sekä Tampereella että Turussa on ollut tämmöinen tapaus, jossa on ratkaistu se silleen ihan hassusti, että siinä on sitten palkattu niin kuin uskova muslimi tunnille kouluavustajaksi. Ja hän taas ei ole ollut mitenkään teologisen koulutuksen saanut ihminen, eli tavallaan edustanut ihan ikiomaa ajatusta. Et siis tavallaan tässä on juuri tämä ongelma, jonka Jouni Lukkainen mainitsi, että nämä on tavallaan yhteiskunnan toimintaa, jossa on periaatteessa esimerkiksi niin kuin Suomessa on yksi islam. Espoon kaupunki itse asiassa oli maailman ainoa instituutio, joka pystyi sanomaan, mikä on oikeaa islamia, kunnes eduskunnan oikeusasiamies puuttui tähän asiaan, eli jossa siis kaikkien islamilaisten tai kulttuurin mukaan sille olevien oppilaiden oli oikeasti pakko mennä sinne, ennen kuin todettiin, että laki ei todellakaan niin määrää. Mutta tosiaan evankelis-luterilaisten ja ortodoksien osalta laki niin määrää, ja se liittyy siis tavallaan tähän ongelmaan, että Suomessa ajatellaan tätä uskomista ikään kuin kuulumisena, mikä on tietysti liittyy kristilliseen teologiaan ja kastamiseen, mutta myös pohjoismaiseen uskontososiologiseen tapaan, että suomalaiset uskovat maksamalla jäsenmaksu. Eli tavallaan se on niin kuin se, että niin kuin jos ei kuulu kirkkoon, niin on uskonnoton, ja jos kuuluu kirkkoon, niin ei ole uskonnoton. Mutta eihän katsomukset mene näin, koska monet kristilliset, vapaakirkolliset, suurin osa maahanmuuttajista, sellaiset ei kuulu mihinkään, jolloin he niin kuin tämän ajattelutavan mukaan ovat uskonnottomia, ja sitten taas hyvin monet aatteellisesti suomalaisesti uskonnottomat täydet ateistit erilaisista perhesyistä ja muista kuuluvat kirkkoon. Eli tavallaan tämä ongelma, että tämä uskominen ja tämä kuuluminen ei kuulu yhteen, niin tekee tämän meidän mallin niin kuin ongelmalliseksi. Sen takia tämä ET-vapaa valinta, josta nyt viimeksi sosiaalidemokraatit vissiin viime viikolla otti myönteisen kannan, tai ainakin niiden siis toi nuorisojärjestö ehdotti sitä ja puoluehallitus tukee sitä niin kuin tulevaan puoluekokoukseen, mitä nyt siis vapaa-ajattelijat on 1,5 vuotta muistaakseni ainakin ajaneet, eli tavallaan tämä ET-vapaa valinta, jonka säkin mainitsit, niin hommatkaa, että se sitten poistaa tämän järjestelmän. Et siis Suomen kirkko silloin 60-luvulla, kun kritiikki uskonnonopetuskohta oli tosi kova, niin teki tämän ratkaisun. Ne erotti kasteopetuksen ja koulun uskonnonopetuksen ja sillä tavalla onnistuivat ja peruskoulu-uudistukseen liittyen ikään kuin säilyttämään tämän, voisi sanoa, vanhanmuotoisen uskonnonopetuksen, mutta sitten tavallaan pystyivät pakottamaan sen juuri sillä tavalla, että tämä jäsenyys ikään kuin edellyttää sitä kuulumista, ja ennen 2003 sitä piti hakea sitä vapautusta, mutta että jos sitten tulee tämä vapaa valinta, niin siitä seuraa, että jäsenyys ei enää ratkaise, jolloin tavallaan tämän mallin ikään kuin hallinnollinen peruste romuttuu.